arvoisa puhemies ja arvon ministeri! Täällä todellakin taas ollaan huolissaan siitä, miten turvapaikanhakijoitten oikeusturva toteutuu, mutta samaan aikaan meillä on tällä hetkelläkin ulosotossa ihmisiä, suomalaisia ihmisiä, entisiä veronmaksajia, ehkä joskus vielä veronmaksajia, jos joku näiden puolesta niin kuin ajaisi asiaa, koska sieltä saataisiin sitten kuuluisaa työllisyysastettakin nostettua, kun saataisiin niille henkilöille motivaatiota työntekoon. Nyt siellä on paljon ihmisiä todellakin, jotka on henkisesti toimintakyvyttömiä, eivät pysty, vaikka olisi jonkunnäköisiä apuja mahdollista saada jostain, kunnon kanavia näihin ei kuitenkaan ole niin, että ne voisivat siinä henkisessä tilassa pystyä hoitamaan kunnolla niitä omia asioita, ja samaan aikaan sitten koronkiskojat ja velkojat painaa päälle ja lisää vain taakkaa. Voitaisiko tällekin suunnata jotain rahaa? Edustaja Ovaska. Arvoisa rouva puhemies,